Siitä teille välipäivitys. Joo, pikkuinen välipäivitys tähän näin. Tuosta painohommasta ja tota noin. Minä voin tässä jossakin vaiheessa kertoa, että milläkö se lähti tuo sitten, että tota noin. Minä olin vähän itsekin yllättynyt tuosta, että mitenkä noin lähti. Mutta joo. Tämmösiä hommia harrastetaan täällä. Tää näyttääkin alkaa näyttää jo erittäin hyvältä. Mutta joo. Ei siitä sen enempää. Palaamme taas asiaan. Tää oli tämmönen lyhyt päivitys.